3, 2, 1, aja. No oikee. Heti perään vasen. Estää. Vasen. Estää oikein, vähän tiukempi. Vasen. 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 Estää. Seuraava vasen. Aukee. Jos vaan pysytään vielä oikee. Vasen. Hanaa. Oikee. Aukee vasen. Aukee oikee. Aukee. Hanaa. Ja oikeelle. Huomio ylipitkä vasen sähkötolppa ulkokaarteessa. Kiristyy. Oikeelle. Hanaa. Vasemmalle. Vasemmalle. Oikeelle. Vasemmalle. Kestää. Vasemmalle. Heti perään oikeelle. Kestää. Näyttä. Vasemmalle. Kestää. Vasemmalle kiristyy. Hanaa oikeelle. Hanaa oikeelle. Täyttä. Vasemmalle on hana. Oikeelle seuraava. Sitten vasemmalle. Hana. Oikeelle kestää. Oikee kestää. Oikea vasen kiristyvä kiviä. Oikeelle. Vasen kiristyvä kiviä. Oikee. Vasen. 90 oikee. Nypyn jälkeen. Kestää. Vasen oikee. Kestää. Vasen. Vähän pois. Oikee. Vähän pois. Hanaa. Vasen. Heti perään oikee. Vasemmalle. Kiristyy. Oikeelle. Vasemmalle. Heti perään oikee. Kiristyy. Kestää. Oikeelle. Vasemmalle. Hanaa. Isoja kiviä ulkona. Näitä on paremmin uskoa. Hanaa. Ja vasemmalle. Heti perään oikee. Hanaa. Nypyltä vasemmalle. Vähän pois. Oikee. Vasen. Kiristyy. Ja oikeelle seuraava. Hanaa vasen. Heti perään oikee. Hanaa. Vähän pois. Vasemmalle. Oikeelle. Ja vasemmalle. Hanaa. Oikeelle. Heti perään vasen. 90 vasen. Tiukka vasen. Oikeelle. Oikeelle. Tiukka. Vasemmalle. Vähän pois. Ja hanaa oikeelle. Vasemmalle. Oikeelle. Vasemmalle. Oikeelle. Vasemmalle. Kiristyy. Hanaa oikeelle nypyn jälkeen. Hanaa. Oikeelle kestää. Oikeelle kestää. Vasemmalle. Pois.
oikealle. Vasemmalle. Oikealle vähän pois. Aukee. Seuraava oikee. Vähän pois. Kiristyy. Sitten vasemmalle, taas vasemmalle. Vasemmalle, vasemmalle. Vasemmalle. Aukee oikealle. Hana. Seuraava oikee. Vähän pois. Hana. Vasemmalle. Hana. Pois vähän. Hana. Oikealle. Kääntyy oikealle. Hana. Vasemmalle. Pitkä. Hana. Mene. Ja oikealle loivasti heti vasen. Hana. Sitten oikealle. Vasemmalle vähän pois. Ja vasemmalle, ota vähän pois. Ja oikealle heti perään. Vasemmalle. Oikealle. Vasemmalle. Aukee. Oikealle. Vähän pois. Hanaa. Oikealle. Anna vasemmalle, kiristyy. Hana, oikealle. Kestää, vasemmalle. Hana, kestää. Ja vasemmalle nypyn jälkeen. Kiristyy. Hana, aukes. Oikealle, vasen heti perään. Anna mennä vaan. Loiva oikee. Anna mennä vaan. Vasemmalle. Hana, oikealle heti perään. Ja vasemmalle. Oikealle. Vasemmalle loivasti. Kestää. Oikealle. Sitten vasemmalle loivasti. Kiristyy. Anna mennä vaan, kestää. Oikealle. Kestää. Seuraava vasen. Pois. Kiristyy. Oikealle heti perään. Vasen. Pois vähän. Hana. Oikealle. Kestää. Vähän pois. Hana. Oikealle. Vähän pois. Hana. Nyt en tiedä oikealle. Hana. Vasemmalle. Kestää. Nyt kestää. Vasemmalle. Hana oikealle. No nyt maalijarrutus. Nyt ei muuten Kivistöt poika nukkunut. Oli sellainen pätkä kyllä, että jos tuohon pitäisi nuotti tehdä, niin ei tulisi mitään. Ei.